Matteus 20:25. Jeesus kutsui heidät tykönsä ja sanoi, että tiedätte, että kansojen ruhtinaat herroina niitä hallitsevat, että mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Näin älköön olko teidän keskenänne, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne. Joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Paavali kirjoittaa 1 Tim 2 ja 3, että Jumala meidän vapahtajamme tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Sillä yksi on Jumala, yksi myös välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus, joka antoi itsensä lunnaiksi kaikkien edestä. Pyhä henki on niin kuin asianajaja, joka kulkee ovelta ovelle kysymässä nimeä paperiin, jotta velka, joka on jo maksettu, kaikkien kohdalla tulisi kokemusperäiseksi todellisuudeksi jokaiselle yksilölle, kun allekirjoittavat sen. Pyhä henki, joka tuli todistamaan meille hänestä, ei luovuta, vaan jatkaa aina siihen asti, kunnes jokainen tulee järkiinsä ja kääntyy kohti kotia. Luukas 15, 4-6, 11-24. Ja hän juoksi häntä vastaan. Hän armahti häntä. Hän vielä oli kaukana, näki hänen isänsä hänet. Armahti häntä ja juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi